Kuule, nyt sun autossa on uudet Denso-tulpat. Kunnon kipinä. Kiitti. Osaa se. Elämä on mahdollisuus. Nauti siitä. Avensis. Uusi Toyota. Haluatko VIP-vieraaksi jännittävään Formula 1-autolaajokilpailuun? Osallistu ainutlaatuiseen kilpailuun monipuolisissa expert-liikkeissämme. Nyt eksperteillä huipputarjouksina kookas Panasonic TV sekä laadukas Panasonic Video. Heti aamulla ekspertille. Ai, sulla on uusi kätevä tietokonepöytä. Niin no. Mistä ostit? Sotkasta tietysti. Tais olla aika kallis. Ei, alle 400. Päästä pois! Lue lisää. Sotka-lehdestä. Osaset Lahdessa. Varaosa-ekspertti ykkösvaraosat. Elimäen varaosa. Orimattilan akkuja varaosa. Kymen varaosahalli Kouvola. Kuusaan autotarvike. Eksperttejä ovat TV-toimela Anjalankoski, Tehoradio Hamina. Toyotaa myyvät. Nelipyörä, OK-auto, Etelä-Kymen auto ja Vesijärven auto. Waverly has the tune. Then you're caught in the cookie jar.